Lincoln istunto herättänyt yhtä vilkasta mielenkiintoa. Mrs. Rooseveltkin hymyilee. Kaikkien keskipisteenä on herra Wyszynski, siitä lähtien kun presidentti Truman paljasti, että Neuvostoliitolla on atomiase. Avajaisistunto ja filippiiniläisen Charles Romulon valitseminen kokouksen puheenjohtajaksi tapahtui täydessä rauhassa ja atomeihin tulee. Yhdysvaltojen ulkoministeriön valtiosihteeri Dean Acheson esittää suoraan atomienergiaongelman. Tunnelma on sydämellinen ja Bevinillä on neuvostoliittolaisessa kollegassaan hyväntuulinen partneri.